No niin, Beatles Rock Band -peli on yksi tämän vuoden suurimpia pelihittejä. Oletko kokeillut jo sitä? En ole, mä oon kuullut vaan siitä niin kuin aika hyvää. Mitä tarkoittaa aika hyvää ja keneltä? No siis mun basistin lapset pelaa sitä ihan niin kuin tolkuttoman paljon. Ja siinä kuulemma on niin kuin tehty niin tarkkaa se juttu, että sä pystyt niin kuin skulaa samalla, mitä Ringo on soittanut ne biisit esimerkiksi. Että siellä on joka isku tehty ja sä pystyt opettelemaan sen siitä silleen niin kuin muusikkokin pystyy niin siikata, että aijaa, että se vetää tuollaisen villin tuohon. Tähän älytöntä. Joo. Tavallaan. Luulisin, että sä olisit ollut jo kaupassa jonottamassa niin kuin yön yli. No joo, se vaatii kai sen konsolia tai mitä joku niin, styrkkarin. Se ei mulla näytä, se täytyy ehkä someday sitten. Sitten mä oon nähnyt sen mainoksen, se on ihan mielettömän hieno. Mä en oo nähnyt sitä, millainen se on. No siinä niinku Beatles kävelee Abbey Roadia. Ja se, mä en tiedä, että varmaan sama tekniikka, mikä on tuossa Forrest Gumpissa, sillä että kun se upotetaan aina jonkun Kennedy viereen tuonnekin sinne, niin se näyttää, että ne oikeasti käveli siinä Abbey Roadia. Ja sitten siellä taustalla siinä levykannassa on sellainen oikealla puolella sellainen hattupäinen ukko piippusuussa, niin se on niin kuin vähän kuin sen silmin sitten, tai sen takaa kuvattu, on se seuraava kuvakulma, ja ne ylittää sen kadunpätkän, ja sitten sieltä tulee niin kuin hirveä lauma muita ihmisiä niiden perässä, ja niillä on sitten näitä muovisia kitaroita ja bassoja, millä ne peli pelataan, ja George Harrison katselee siinä sellaista duojettia, millä hän aikoinaan sitten soittikin, ja se on tehty tosi uskottavan näköisesti. Tosi hieno. Wow. Onko se sellainen asia, että sun mielestä on hyvä, että uudet sukupolvet löytää Beatlesin vaikka nyt sitten tommosen pelin kautta? On, ja ne välttämättä sitä muuten edes löytää, sanotaan niin kuin isot massat. Mm. Kyllähän aina 10% ihmisistä niin kuin kuuntelee ja löytää hyviä juttuja, mutta sillä varsinkin niin kuin pienet pojat niin on keskittynyt enemmän tuonne Iron Maidenin ja tällaisiin, missä on paljon monstereita ja niin ulkomusikaalisiin juttuihin. Mutta sitten tuon pelin kautta ne niin kuin saa oikeata aivopesua. Niin. Tällaista on yksinkertaisimmillaan ja hienoimmillaan rockbändi-meininki. Mm. Ehkä.